Huomenta päivää. Mulla on nyt taas tää mun lempiaihe, eli perustulo. Ei sen takia, että mä olisin yhden asian ihminen, vaan siksi, koska perustulo on niin monen ongelman ratkaisu. Mä törmäsin tossa aamutuimaan, kun heräilin, niin taas kerran semmoseen keskusteluun, missä puitiin siitä, kuinka hyvä perustulo olisi. Ja sitten sinne oli joku linkannut linkin, mihin joku nykyinen kansanedustaja oli sitten heittänyt, että kyllä perustulo olisi, että perustulolla voitaisiin nämä muutama tukiainen korvata ja se olisi sitten muutaman satasen kuussa, niin mä voin kyllä sanoa, että semmoinen muutaman sadan perustulo on kyllä ihan yhtä tyhjän kanssa, että idea olisi nimenomaan siinä, että se korvaisi käytännössä kaikki tällä hetkellä saatavat sosiaalietuudet ja yritysten työllistämistuet ja kaikki tämmöiset mahdolliset, että siinä vaiheessa kun aletaan puhua 1000 euron perustulosta, niin voidaan ruveta keskustelemaan. Ei tommonen 200 euroa kuussa perustuloa, niin se ei niin kuin palvele sitä ajatusta, ei sitten yhtään, että semmoset, jotka semmoista tarjoaa, niin ne on kyllä aivan pihalla tästä koko järjestelmästä, koska perustulon ideahan olisi nimenomaan se, että sillä pystyy kattamaan asumisen ja tommosen normaali elämisen semmosessa tilanteessa, kun ei ole mitään muita tuloja. Ei, ja tietysti mielellään väliaikaisesti, mutta joillekin ihmisille se olisi myöskin ihan se pitkäaikainen ratkaisu tarvittaessa. Ja silloin mikään 200 euroa kuussa ei niinku, se on ihan naurettava ehdotus. Semmoset saa unohtaa. Et siinä vaiheessa, kun ruvetaan puhumaan 1000 euron perustulosta, niin siinä on jotain järkeä. Eipä muuta. Huomenta.